Perjantai-iltapäivä. Tässä on viikko selvitelty. 4 päivää ajettiin siinä puite. Ei niin painetta on, niin saapi vähän huilata. Huilata näin perjantai, en minä nyt huilannutkaan, kun mä olin tuossa hallilla. Hallilla laittamassa sitä uutta autoa. Semmoista kevyyttä ei oikein hirveen raskasta pysty tekemään. Ei ole oikein vielä ihan niin kuin 100-prosenttisessa kunnossa. Niin. Siinä vähän semmoista kevyyttä ruuvailuhommaa. Polttoainetankin siirisi. Ja johtajan kanssa nostettiin hiekottajat paikalle, sliirejiin hiekottajat tuli. Tää oli tullut tuohon SLP:lle, niin saatiin ne paikalle. Semmoista pientä nikkarantihommaa. Ilma on kyllä viimeisen päälle. Mahtaa joku 16-17 olla lämmin. Pikkusen niinkö kajastelis vihreän noista koivuista. Vai katoinko minä vaan väärin, minä tiedän. Joo, tässä vähän synttäreitä. Ajattelin juhlia. Juhlia. Vai oliko se toisinpäin? Miten se kokkohan se on vähän märkyliä ottaa? Joo, tänään rupesi pikkusen tätä koronapäivitystä tehdä. Tänä päivänä tuli makuaisti ja hajuaisti takaa. Makuaisti ei ihan vielä ole tullut, mutta mutta hajuaisti kyllä toimi. Äsken tuli sitä hallilta kotiin. Niin. Etteisen kävelin, niin heti roskapussi tuoksetti. Minä kerran voipi sanoa, että roskapussin tuoksu oli niin semmoinen positiivinen yllätys. Voihan se olla, että se oli vaan ihan semmoinen normaali, että se juuri niin kuin tuoksahti, mutta vaikka viikkoon, kun ei ole mitään haistanut, niin tuntuu vaan niin voimakkaalta. Kyllä täällä niin kuin pihallakin on, niin tuossa on puutarhatien toisella puolella, niin vähän semmoinen niin kuin kanankakka tuoksaa tässä. Kanan kakka tuoksahtas. No, tämä viikko meni ihan sillä okkosti. Ei mitään. Mitään mullistavaa ollut. Mutta pitää tehdä vaan semmonen tarinointivideo, kun. Mulla meni tää piti silloin. Keskiviikko, vaan tai tiistaa, kun se oli, kun minä tein tuon. Piti vahvistus tehdä tälle tilille tai tälle maksuhommalle. Niin. Piti sinne niitä kuvia lähettää ja sun muuta. Tai niinku vahvistaa henkilöllisyys. Mä passin sinne laitoon, se tuli eilettään sitten. Ehdettää sitten sähköposti, että ne lähettää nyt kotiin mulle. Kotiin jonkun lapun, missä on koodi. Se pitää sitten naputella sinne Atsen, se maksu sinne palveluja. Ja mitä siinä luki, että
jotenkin tähän, että maksut niin jäädytetään ennen kuin minä olen vahvistanut se PIN-koodi siellä sovelluksessa. Ja no eihän se nyt ei tullut edelliseltä vuorokaudelta, niin minkäännäköisiä tuloja se meni se. Käyräkö se on ollut tälleen näin, niin se oli 11 päivä, niin nollaan tipahtanut. Niin, turhaan nyt mitään isoja työvideoita laittelee, kun eipä ne kartuta kassaan. Vai jospa tuo nyt alkuviikossa tuli se PIN-koodi, en tiedä kuinka äkkiä ne lähettää. Niin, kerkiäpähän tuossa vähän editoi. Näppäsin toisen kerran tälle kesälle kesärattaat alle päivän päätteeksi tuossa hallilla. Joo, mukavasti on tilaajia tullut nyt. Viikon aikaa niitä on. Mahtaa niitä pari sattaa pian olla. Tullut viikon aikana. Ei muuta kuin tilatkaahan lisää vaan kanava. Ja hei, muuten minähän tilasin droneen. Ihan vaan kameradroneen. Ja lisää akulla sen tilasin, mutta minä kahtoon vaan, että kun siinä oli siinä suosituksissa, että tämä on tilattu niinkö. No se minähän panin sen lisää akuun sitten siitä tilauksen kanssa. On, niin oli noheva ja henkilökohtaista palvelua siinä. Firmassa, mistä tilasin, niin jätkä, mikä Joakim, se oli, laittoi sähköpostia heti 3 minuuttia sen jälkeen, kun tilannut, että tämä sinun tilaama lisää akku, että se ei käy siihen droneihin. Että haluatko no muuttaa tätä tilausta, että otetaan pois. Se miettää, että ei, otan vain pois se sieltä, jos sinä pystyt. Se vastasi saman tien sitten sähköpostille, että hän fiksaa sen, ei mitään ongelmaa, mutta se leivä homma. Niin olisi saanut semmoisen tunteroisen lentoaikaa sille, kun olisi lisää akkua tullut siihen. Se lupasi 1,5 tuntia lentoaikaa ja oliko se 2 kameralla. GPS-seurannat oli ja mitä siinä oli kaikki niitä hienouksia, pitää kahta kohdalla tulleen. Tämmöinen hienouksia, oliko ne? Saattaahan olla ihan normaalia. Normaalia, mitä niissä onkin ne toimii. Mutta se oli kuitenkin semmonen. Pystyt syöttämään GPS-tiedot siihen. Oliko se Google Mapsilta? Niin. Se lentää sitten sovittua reittää sitä reittiä, mitä olet tehnyt siihen karttaan. Seuranta-ominaisuus oli tietenkin siinä ja semmoset, mitä niinkö pitää ollakin. Niin, tiedän minkälaisia mehtää hiipimisvideoita tästä saapi kuvattua sillä kahan oppii käyttämään sitä. Pitää alkuun testailla sitä ihan vain kuorman teossa, että se pyörii siinä vähän niinku auton ympärillä, kun kuormaa tekee. Saapi vähän erilaista näkökulmaa tuohon hommaan. Kovaa on tämmönenkin. Kusitauko pitää kohta.
No niin. Tuleeko se tuo mikki, kun se jääpi aina päälle? Päälle taas sen tallentaa tuohon Roden muistista. Tulee se mieleen se mies, se alastoase, kun se lähti sieltä. Mikä se oli, kun se oikeassa oli, vaan missä se oli. Pitää käydä miesten huoneessa. Joo. On mukava, on kyllä keli. Ui, kaata. Etuaatu Suomen kilipinen meni, olisiko tuo käynyt pajalla? Pajalla on käynyt saattelemassa jonkun erikoiskuljetuksen tästä ajaa joskus. Joskus ajavat tästä tuota erikoiskuljetuksia tuonne pajalle kaivokselle. Tornien joista on jäät lähtenyt, ei ihan menneet kuin yksittäisiä jääpalasia tuolla virran mukaan. Mitä ei kyllä kehtoa alkaa tekemään. Ei päivällä kestänyt yhtään tuota. Vähän käky yritti repiä tää kyykkiin. Heti alkoi yskittämään. Keuhkoihin käymäänkin. Tai ei keuhkoihin käy, mutta henkitorveen käy. Kyllä tämä tästä, kun ei tuu tuossa hirmu sutarin lähtöjä otan. Semmoinen, jos MM-kisatkin menossa. Minä tiedän miksi mulla tulee tuon netin kautta. Netin kautta tulee tuo television lähetykset. Näkyy Suomen ja Ruotsin. Kaikki Suomen kanavat näkyy. Ruotsin kanavat, ne häipy tuossa. Oliko se tiistai vai keskiviikkona? Tiistai oli, kun minä katon niitä euroviisuja. Vaan. Eihän ne oli kaikki kanavat tuota hävöksissä. Eikä niitä oo, nyt se aika saa johtajaa soittaa tuonne. Sen nimissä on nuo netti- ja televisioliittymät tässä. Soittaa sinne, kuka ylläpittää niitä. Onko se joku signaalihäiriö? Netti pelaa ihan normaalisti. TV-kanavia ei levä mitään. Kun se on tuo Telia. Minun mielestä se on Telian kautta tulleen. Ne näkyy ihan kaikki Suomen kanavat. Jimit ja Avat. Ja Supit ja ykköset, kakkoset, kolmonen, nelonen. Femma. Ja mitä niitä onkaan. Sekin on Janne, se tuo televisio tunnistaa, kun se on mulla suomen kielellä tuo televisio, niin kuin oletuskielellä. Kanavahompaat, niin se pannee ensimmäisenä suomen kanavat. Sitten tulee vasta ruotsin kanavat, vaikka on ruotsalainen yhteys. Ja sitten kun on kokkelun vaihtanut ruotsin kielen, niin se hakkee sitten SVT1:stä aloittaa. Suomen kanavat tulee sieltä perästä sitten. Semmonen. Kuka tulisi haravoimaan tuon pihan? Antaisiko tuohon vai möihin vai olisiko ruohonleikkurilla niin tuonne ojiin? Minä viime keväänä tuossa. Mutta en ala kyllä noita lehtiä keräämään. Niin. Ai on rinkkiä vaan tänne puskeutu tuonne ojaan. Tuonne ojiaan puhalsin kaikki. Ja samaa syksyllä.
mitä lähti kärryn kyytti, niin siinä oli pikkusen märkyliä otti, niin mukava sen kärryn kanssa tuossa ajella. Mä oon saattanut toistakymmentä kärrylistä ajoa niitä lehtiä tästä. Vauvaa, se oli pikkusen liian aikaisten ajoneita on tässä vielä. Saavi varmaan yhden 5-6 reissua ajia, jos alkaisi kerran meillä kärrylle. Antaako ollut? Tästä räätter ottaa siitä. Kehtas sen verran, että kallista sitä leikkuretta ruuas irti. Vähän laiska laittamaan noita omia vehkeitä. Mikä siellä on? Härdelli. Puutarhalle menee väkkejä. On kyllä siinä ihmiset vaan kulkee eri lailla kuin lämmin ilma. Peräkärryjen kanssa menneet ohi tuosta. Kaikennäköistä verkkoa ja lankunpätkää on kyvissä. Jotta ne menee mökkejä ja timpraamaan kuntoon. No niinhän se on aina. Aina kun tulee tuot lämmin mätkelit, niin se alkaa. Pirumoinen ralli. Ja niin siellä istuu tuonne mätin näkkiin. Alkaa jäniksellä kesäryysit olla päällä. Melko tumma alkaa olla karvat. Siellä se popsii naapurin muurilta. Pihasaunan vierestä. Kukkapenkki. Pääskysetin rupesin tänä päivänä tuossa hallilla oltiin. Kuului säklättävän siellä pihalla. Meiltä oli kyllä kaania jäänyt käyntiin, kun semmoinen säklätys kuului. Ei kyllä, ne oli päästäjä. Noita pääskysi. Kuukiurusta kesän puolikuuta peipposesta ja alumiinivanteesta ei päivääkään. Niinhän se menee se runo. Kesä alkaa tulla. Siellä, saanko minä zoomattua tuonne asti, kuinka paljon tässä on? Ei se riitä se zoomi, se on sen verran kaukana. Naamaa kiilottaa tuossa saunan kulmalla. On jo muutaman kerran syvämmin pysähyksen aiheuttanut jänikset, kun on tuota aamuyöllä lähtenyt tuota. Tai ne kesällä niinkö voi syksyllä, kun alkaa viiliä nämä ilmat. Mietin, miksi ne on, niin ne on tässä kuistin alla olleet. Kuistin alla olleet jo. Ovesta on tullut pihalle. Ei mitään. Sitten kun tähän kävelee tähän porteereaan, niin satana, kun ne tuosta lähtee vinkaseet tuonne pellolle, niin pari kertaa eväskassikin tippunut tuu. Näyttää, tuuri oli, että ei ollut tuo metästyskausi. Pyssy ollut olalla matkassa. Ei mulla kyllä ole lupiakaan. Eikä ole pyssyäkään, mutta sanotaan. Mistä se tuota räkkää riittää? Voi herranen aika. No päivän niistä nyt tuossa ja kurlannut ja sylykenyt. Semmosta höpöttely.
lähti se rumpuja vintille, kalavoja paakuttelemaan vintille. Ja siinä mulla meni tässä jummiin se yksikkö siitä. Tai jummiin mennyt, mutta no jummiin ja jummiin se meni, mutta tuota. Siinä ne hihat ja raidin vaan pelasi. Mulla piti panna tehasasetukselle se, niin sitä katosi kaikki sääjät. Se ei ihan ole tuota semmoinen oikean rummun kuulonen, kun tehasasetuksilla soittaa. Niin. Eilen tämä rupesi jo vähän niin kuin timpraamaan yksitelleen aina peltejä ja tomareita ja lattiatomareita. Noita tuota siinä sääteli. Että saapi. Ne on vähän semmoisia rautasen kuuluisia, kun ne on tehasasetuksilla, niin se on semmoinen joten. Peltiin niin lyöpi niin kattilan kansi ja pieksäs. Niissä on vähän semmoinen, on satanasti niitä säätöjä. Menee omaa aikansa ennen kuin ne on. Oman korvaan passaa. Tässä paraturissa ei käy, että kaivaa tuolta laatikosta. Hiusta leikkuu konne. On sillä vaikka minkä kuulosta lintua, tuli otsaneet ja kurjat huutta. No, isoja peltoja tuossa. Puutarhan takana. Siihen kurjat näkyy parkkeeravaa. Sitten on Tornionjoki on joutsenia tänne. Kahta puolen kuuluu huuto. Tässä noita pihakoivujakin alkaa vähän karsimaan. Säästystuu. Tuolta lehtikatastrofilta aina syksyllä. Voin jotain kehtaa parturoja pois kattuista. Kesällä mukavasti varjostaa tätä pihaa. Ei näy ihan tuu tielle. Tielle niin voimakkaasti. Yksi pihlaja, tuo se joutaa kyllä tuo pihlaja. Siinä ei monessa tuota haarassa ole lehtiä. Kesällä niin joutaisi kaivaa pois. Tässä melkein joten niissä saadaan selville tuo, kun tässä on maalämpöt. Mihin ne on vetänyt ne kaapelit, se on se. Lämmönkeräjä on tuossa. Tuolla kohtaa ja minä en tiedä onko ne tuosta ne tulee varmaan, minä että se on siitä johtuu tuo halkeamakin, se on aika lailla sillä kohtaa. Että onko se tähän porattu johon, vai onko se väjetty tänne. Toihin mennä oikein summumutiikassa nykimään noita koivuja ja pihlajoita tuossa pohdin. Jos ne on juuret kärjetynyt putkien ympäri, niin se on satana viinaa pihaa täynnä tuossa. Pitäis selvitellä, vaan olisiko no niin hurjia ollut tänne ostusta. Vetänneet. Tästä tuonne ja sitten takaa pihalle. Tontti loppuu tuohon. Pellon raijan. Ohku 10 metriä tuohon matkaan. Tuskin se tulla pellolla. Semmosta turiin. Pitäisikö meillä jatkaa harjoituksia? Tilatkaahan tuota kanavaa ja
jakaakaa ja tykkälkää ja peukuttakaa ja kehukaa. Niin hyvän nousu on lähtenyt tämä kanava, että kiitoksia vaan tilaajille ja katsojille. Viime videolla on ollut ihan hyvät katsontaminuutit niin sieltähän näkee ne tilaajatievot, niin kuin pitkään on katsottu. Niin. En tiedä, johtuuko se siitä, että onko ne kiinnostavia videoita ollut, vaan uteliaisuutta on katsottu, mutta sille sama. Kohan niitä tulee niitä minuutteja, niin sen enempihän sitä tulee näkyvyyttä noille videoille. Sitä enempihän ne näyttää suosituksissa niitä. No sitä vartenhan sitä tehdään, että katsotaan kiinnostuksesta tai uteliaisuutta. No ne katsomiskerrat, ne on tärkeintä. Ja kestää. Semmonen kiitoksia kuitenkin tilaajille tähän asti. Tai tähän mennessä. Palaamme astialle.